yrityskummista on ollut monenlaista hyötyä meille, että me on saatu vahvistusta omiin ajatuksiin ja suunnitelmiin. Heidän ammattitaitonsa on niin kuin ollut hyvin kattava ja laaja ja heiltä on tullut paljon sellaista tietoa, että me on saatu uusia näkemyksiä. Me saatiin myös henkistä tukea ja mallia yrittäjänä ja johtajana kasvamiseen ja samalla tuli myös mahdollisuus keskustella yrityksen tulevaisuudesta ja yrittämisen tämmöisistä haasteista. Hyötynä myös sit semmoinen, että meidän ammattitaito on kasvanut yrittäjänä. Meillä oli kaksi yrityskummia ja heidän molempien osaamisensa oli vähän niin kuin eri aloilta, että me saatiin sitten laajasti sitä tukea ihan tämmöiseen yrittäjyyteen, organisaatiokulttuurin luomiseen, liiketoimintaosaamiseen, kuten markkinointiinkin. Yrityskummitoimintaan luottamus syntyi heti yhteydenotosta, eli meille kerrottiin yrityskummitoiminnan periaatteista. Ja itse yrityskummien kanssa luottamus rakentui sitten yhteydenpidon ja tapaamisten myötä. Se, että he olivat kiinnostuneita meidän yritystoiminnasta ja he olivat jo tietoisia siitä, mitä me tehdään ja kuinka me näytään. Ja tapaamisissa osoittivat sen, että he ovat luottamuksen arvoisia. Ilman yrityskummia uskon, että meidän päätöksenteko olisi ollut ainakin hitaampaa. Yrityskummien ansiosta asioita fokusoitiin ja niihin keskityttiin. Yrityskummilta olen oppinut vastuullisuutta ja jämäkkyyttä ja rohkeutta toimia yrityksen parhaaksi. Olen myös oppinut sen, että kukaan ei ole yksin näiden asioiden kanssa ja aina kannattaa niin kuin hakea apua ja on toisia, joilla on jo kokemusta ja sitä kokemusta jakamalla me päästään aina eteenpäin. Kannustan kaikkia, joilla on semmoista tarvetta tukeen tai tämmöiseen sparraukseen, niin hakemaan yrityskummia. Yrityskummitoiminta on hyvin organisoitua ja siellä on hyvin ammattitaitoisia ihmisiä, jotka ovat halukkaita tukemaan ja auttamaan.